Moi kaikille! Minä olen Iitia Jarkko ja olen tullut Tonavalle toimitusjohtajaksi ja uudistamaan hieman tätä tilitoimistotekemistä. Minä olen Lappeenrannasta kotoisin, olen isä. Minun oma kokemus on tuolta Vismalta ja sieltä tuon tullessani toki semmoista strategista osaamista ja ajattelua, mutta myös ennen kaikkea sitten hieman ajatuksia siitä, että mihin tuo ohjelmistoala ja digitalisaatio on oikeasti nyt menossa lähitulevaisuudessa ja miten sitä pystytään hyödyntämään ja palvelemaan meidän asiakkaita paremmin myös tulevaisuudessa. Noin Visma-vuodet nyt opetti se, että se liiketoiminnan johtamisessa varmasti tärkeintä on se, että pystytään tekemään kompleksisista asioista yksinkertaisia, kommunikoimaan ne ja myös ottamaan jatkuvasti sitä palautetta vastaan. Toinen asia on se, että niin kuin tuossa mainitsin, niin se digitalisaatio kun kiihtyy ja automaatio menee eteenpäin, niin se luo äärettömästi uusia mahdollisuuksia. Ja kun otetaan rohkeasti asioita vastaan, keskustellaan niistä ja lähdetään varsinkin kokeilemaan asioita, niin niillä pystytään merkittävästi parantamaan asiakkaiden kokemusta sekä myös sitten sitä omaa työpaikkaa ja omaa uraa. Ja se tuo aina uusia mahdollisuuksia. Ja nämä on varmasti ne tärkeimmät opit, mitä tuon nyt mukanani ja lähden viemään sitten täällä Tonavalla eteenpäin. Se näyttää oikeasti aika hulppeelta ja yksi keskeisin syy on tietysti sen uuden teknologian omaksuminen ja varsinkin tietysti tekoäly, mistä kaikki puhuu. No pitää muistaa, että se tekoäly on jo täällä ja se tekee jo tällä hetkellä paljon kirjanpidon ja palkanlaskennan tehtävissä. Mutta itsessään se tekoäly ei ole mikään supersankari, vaan supersankareita edelleen on ne ihmiset, jotka osaa hyödyntää sitä tekoälyä tekemisessään ja automatisoimalla tehtäviä. No meillä Tonavalla niin se tekoäly ei tule nyt viemään kenenkään työpaikkoja, vaan kyse on oikeasti siitä, että me pystytään sen avulla uudistamaan meidän prosesseja, parantamaan laatua ja tätä kautta myös sitten tarjoamaan parempaa palvelua meidän asiakkaille jatkossa. On ehkä semmoinen moderni, paljon vuorovaikutuksessa, kuuntelen paljon. Mutta kyllä minulle tärkeintä on kumminkin asettaa niitä selkeitä tavoitteita ja myös kommunikoida niiden tavoitteiden kautta asioita. Minulla on ehkä se johtamisessa on kaksi semmoista perusperiaatetta. Ja se ykkösjuttu on aina ollut se, että polkimet ennen palkintopallia. Ja se tarkoittaa hyvin yksinkertaisesti sitä, että vaikka me tiedetään mihin me ollaan menossa, mikä meidän lopputulos on, mutta pitää aina keskittyä siihen, että mitä me tänään tehdään ja tänä päivänä. Jopa pieniäkin asioita, jotka vie kohti sitä isompaa tavoitetta. Ja toinen on semmoinen, että minulla ei ikinä ole ollut plan B:tä. Tarkoittaa sitä, että kun meillä on jokin tavoite, mitä kohti ollaan menossa, niin me tehdään niitä asioita, kokeillaan, opitaan niistä, mitkä menee oikein ja varsinkin opitaan niistä, mitä ei ikinä kannata tehdä. Ja silloin kun se plan A:ta lähdetään tekemään, me tehdään, kokeillaan ja ollaan semmoinen kokeilun kulttuuri. Ja jos se ei onnistu, niin me muutetaan matkan varrella tai jopa lopetetaan ennen kuin aloitetaan seuraava suunnitelma. Kiitos kun kuuntelit ja varmasti heräsi ajatuksia ja varmasti heräsi jopa kysymyksiäkin. Niin ole rohkeasti yhteydessä, varsinkin jos haluat jutella sun bisneksestä ja lähteä vaikka kasvattaa sitä, niin kannattaa olla yhteydessä ja mennään näillä eteenpäin. Kiitos.